kaikki näistä ulkomaalaisista eivät ole maahanmuuttajia. Eli tässä leimattiin maahanmuuttajaryhmä aivan tarkoituksella. Mutta on kuitenkin totta, että suuri osa raiskauksista ovat ulkomaalaistaustaisten tekemiä tilastojen mukaan. Kyllä. Mistä se johtuu? No, mä oon sitä mieltä se, että meillä on nythän se, onko se 130 000 maahanmuuttajat Suomessa tällä hetkellä. Ja se, että melkein 40% näistä on työttömiä viimeisiä tilastojen mukaan. Nyt en nyt ihan varma ole, mutta kuitenkin. Ja esimerkiksi siitä, että kun ihmiselle annetaan liikaa aikaa ja ihminen turhautuu tietysti. Toinen asia on se, että nämä ihmiset, jotka tulevat muualta kotoisin Suomeen, heillä on se tilanne, että yleensä puhutaan tästä pelkästään heidän kotoutumisesta. Monet ihmiset tulevat semmoisista sodatilanteista, missä he ovat kokeneet todella pahoja. Tästä ei puhuta heidän hyvinvoinnista, tässä puhutaan vain, että heidän pitää sopeutua. Perussuomalaisten mielestä heidän pitää heti sopeutua, pitäisi heti päästä töihin, rupea tekemään veroja tai sitten poistua maasta. Pitääkö paikkansa? No, ei tuo nyt ihan paikkaansa pidä, mutta kyllä lähtökohta on se, että pitäisi pyrkiä sopeutumaan valitsevaan kulttuuriin, koska se on kuitenkin kaiken A ja O. Ei siellä kulttuurissa muuten pärjää, jos ei siihen sopeudu. Mutta miten sä odotat minut niin kuin sopeuttumaan ja kunnioittamaan sinun kulttuuria, ja sä teet kunnioita minun? Niin, että sehän kulttuurihan on kaksisuuntainen tie. Eihän mä voi rupea sua niin kuin kunnioittamaan ja sanomaan, että sä oot suomalainen, sä oot tässä tilanteessa elämässä, että mun pitää nyt kunnioittamaan sua. Se kunnioitus pitäisi ansaita, sinun pitää myös kunnioittaa minua. Ja minun on vaikea Hyvä. Kunnioittaa perussuomalainen henkilöä tai edustava henkilöä, kun kerran ette niin kuin ollenkaan ajaa positiivista asiasta, mutta koko aika vaan negatiivisia. Joo, meidän negatiivisuus. Kyllä, kunnioitus pitää ansaita, siitä olen ihan samaa mieltä. Mutta nyt mä vähän niin kuin hämmästyn sitä, että sä sanot, että sun on vaikea kunnioittaa perussuomalaisia. Siis nyt sä...